Moi, mä oon Jari. Tervetuloa mukaan mun maidepäivään Netflixilla. Tullaan aamulla hommia ja täällä on kollegat laittanut kamat tänne kivasti, niin katsellaan tässä vähän kamoja läpi ja pakkaillaan autoa ja siitä se päivä sitten lähtee käyntiin. Eli mä päädyin kuljetusalalle niin armeijan jälkeen ja olin alkuun toisessa kuljetusalafirmassa, mutta sit mä kuulin kavereilta vihiä tästä Netflixista ja päädyin sitten hakemaan tänne ja 2020 alkuvuodesta niin ollaan oltukin sitten täällä. No niin, nyt näyttäisi, että kamat alkaa olemaan siinä. Ei muuta kuin lyödään ovet kiinni ja lähdetään liikenteeseen. No niin, päivän ensimmäinen pysähdys on tähän lähi-Tebikalle. Käydään hakemaan siitä vähän matkaevästä, niin jaksetaan painaa. Eli mun työpäivä koostuu siitä, että mä tuun aamulla tuossa hallille ja puretaan siinä kamoja hihnalta noita mitä tulee. Eli kuskit ottaa siinä omat kamansa alas ja lastailee autoon. Ja sitten sen jälkeen niin kamat on autossa ja kaikki tavarat on purettu, niin lähdetään tänne lenkille. Eli mun tapauksessa niin Riihimäelle. Ja täällä sitten ideana on saada tavarat asiakkaille, eli jaetaan auto tyhjäksi ja sitten haetaan noutoja kyytiin mitä tulee. Ja sitten kun se on suoritettu, niin nokka kohti terminaalia takaisin Vantaalle ja mennään tonne terminaalille sitten tyhjentää auto, eli viedään nuo noudut sinne meidän terminaalille ja sitten myös jos jostain syystä ei ole jotkut paketit mennyt perille, niin viedään nekin siinä ja tyhjennetään auto ja siinä se työpäivä sitten lyhykäisyydessään onkin. Joo, nyt saavutaan ensimmäiselle pysähdyspaikalle, missä tiputellaan ekat tavarat pois kyydistä. Joo, itse dikkaan tämmöstä vähän itsenäisemmästä työstäni. Mun mielestä parhaiten tällainen kuskihomma sopii semmosille tyypeille, jotka tykkää vähän itsenäisemmästä työstä ja kumminkin tykkää olla sit asiakkaiden kanssa paljon tekemisissä, mutta silleen, ettei tarvitse koko aika olla jonkin ohjettavissa, vaan tässä itse aika paljon suplitaan sitten, että miten tää päivä tässä etenee. Niin mun mielestä sopii hyvin just semmoselle tyypille, joka tykkää vähän itsenäisemmistä hommista. No niin, seuraavaksi mennäänkin näköjään tuohon Uudistamatielle Target Bikelle. Katsotaan, onko kundit paikalla. Morjesta! Morjesta! Sellainen oli tänään tulossa. No niin, ei mitään. Siitä pikku tuherus. Jees. Näin. Jes, kiitos. Kiitti, moro! Sosiaalisuus on tärkeä piirre ihmisessä tässä työssä. Sä pärjäät hyvin, jos sulla on hyvät puheenlahjat ja hyvät sosiaaliset taidot. Tää työ on kuitenkin koko ajan ihmisen kohtaamista ja pitää osata myös puhua ihmiselle. No niin, nyt on enää yksi mesto tässä Riihimäellä ja sen jälkeen lähdetään sitten Oittia kohti. Vaikka tää on 80% tehdään kuitenkin itsenäisesti töitä, mutta kyllä se on aamulla aina tärkeää, että siinä on hyvät kaverit ympärillä, ketkä naurattaa ja voi jakaa aina edellisen
päivän tai viikonlopun polttavat siinä ja naureskellaan hetken ennen kuin lähtee sitten painaa pitkää päivää. Joo, vähän näyttäisi siltä, että täällä oli vikalla mestalla lyöty jo pillit pussiin tältä päivältä. Eli me lähdetään tästä nyt kuvaajan kanssa kohti Vantaa terminaalia ja jatketaan sieltä. No Jari, millainen tää Netluxi on työpaikkana? Netlux työpaikkana, no ite viihdyn kyllä hyvin. Meillä on tosi hyvä porukka tuolla aina esihenkilöistä sitten muihin kuljettajiin, niin tykkään kyllä tosi paljon meidän työporukasta. Meillä on hyvä fiilis siellä. Ja toinen on meidän kalusto, mikä on uudehkoa ja hyvässä kuosissa, niin on kiva ajella hyvällä autolla. Ja sitten vielä, niin mulle itselle sopii hyvin tommonen että tässä on vähän niinku on semmoista niinku työkavereiden kanssa keskenään tehtävää työtä tuossa aamuisin, mutta sitten on myös sitä itsenäistä työtä, että pääsee ihan rauhassa tonne. Ei ole niinku liikaa kumpaakin, että jaksaa kuunnella työkavereiden juttuja siinä joka aamu ja sit kuitenkin ei joudu ihan pelkästään yksin tekemään töitä, niin tykkään kyllä. No niin, se alkaisi olla siinä. Kiitos kun olit mukana mun päivässä Netluxin kuljettajana ja ei muuta kuin hyvää kesäodotusta kaikille.